Moi ja tervetuloa seuraamaan taas Daily Vlogia. Nyt on maanantai ja mä oon töissä. Meillä on nyt lounassaika, ollaan tehty tofutortillaa ja nyt me mennään syömään. Anna Tyttönen. Vegetortilla partyt. Täällä on kirkasta, vaikka täällä ei paista nyt hirveästi aurinko. Mä pääsin nyt töistä ja me lähdetään käymään kirpparilla. Mä käyn tyhjentämään kirpparipöydää, eli ei kannata enää mennä sinne, paitsi että kannattaa, koska Anna jatkaa sitä kirpparipöytää vielä. Siellä ei vaan ole sit mun tavaroita. Ja äidillä niillä on vieläkin pöytä 223. Eli sieltä löytyy kyllä sit aika kivoja tavaroita, kannattaa käydä katsomassa. Ainakin just niinku lasten vaatteita, tai ei lasten, mutta sille nuorten vaatteita Elliltä ainakin. Ja sisustusjuttuja ja kaikkea tällaista. Ja mä menen nyt hakemaan rahat sieltä pois. Mulla on tullut aika hyvin. Olisi tullut varmaan vielä enemmän, jos olisi ollut enemmän tavaraa. Et mulla on ollut vähän sellainen tavarapula, että mulla ei ollut niinku pari viikkoa enää kauheasti mitään vietävää sinne. Mutta joka päivä sieltä on mennyt kuitenkin jotain. Patakirppis on silleen kyllä hyvä, että siellä on ihan sikan asiakkaita. Nyt me mennään, koska Elli varmaan jo odottaa meitä. Se tulee mukaan. Eilen kun äiti kävi tekemään meidän raparperijuomaa, niin sitten se huomaatti, että meillä ei ollut litramittaa, niin nyt on. Eli saa lähes huomenna Tallinnaan ja se panikoi, että sille on laukkuu, mihin mahtuisi kaikki tavarat, niin löytyi tämmönen hyvän kokonen. Sinne ainakin mahtuu sun vaatteet. Me tultiin tän äidin luo, tai itse asiassa me ollaan täällä pihassa ja juodaan kahvia. Ja mä voisin nopeasti näyttää, mitä mä oon sitä kirpparilta. Siis kirpparilla käyminen on silleen, tai kun meillä on toi myyntipöytä, niin tavallaan siis se on silleen niin salakavalaa, kun siitä aina ostaa jotain, niin jos oikeesti laskis, että kuinka paljon mennyt siihen, että on ostanut jotain, niin ei sit tienais kyllä niin paljon. Mut siis, niin mä ostin tämmösen lasipurkin, missä on tämmönen mitta-asteikko, koska meillä ei ole tämmöstä isompaa mittaa, että tässä on niinku 2 litraa asti. Sit mä ostin 2 tämmöstä perus mustaa verhotankoa, missä tämmöset pidikkeet myös, koska meillä on verhotankoja tuolla kotona. Mä en ole ihan varma, onko noin oikein pituista meidän ikkuna. Mä toivon, että ne on. Sitten mä ostin vielä tuollaisen raidallisen istointyynnin. Sitten tommonen raidallinen laskosverho ja mintuvihreä tommonen aluslakana. Ja nyt mä täytyis mennä kotiin pesemään ne. Ai niin, ja tää oli 2,60. Sitten nää oli joku 3 euroa muistaakseni. Istointyyn oli euron, laskosverho 3 euroa ja lakana 4 euroa. Eli kyllä mä aika paljon säästin, jos olisi ostanut uutena. Ja sit kirppiksellä on mun mielestä niin hauskaa just, että siellä tulee semmonen aarteenmetsästysfiilis. Niin kuin mun kaveri sanoi, kun puhuttiin tästä just, että miksi on niin hienoa, niin kuin, että käy kirppailla tälleen. Niin siinä tulee just semmonen, että kun löytää niin kuin sen jonkun sikahienon jutun, tai ei edes sikahienon, mutta jos löytää jonkun jutun, niin se on niin kuin ainoa siellä. Niin se on just kivaa. Ja sit myös se, että koska kaupoista niin kun löytyy aika paljon semmoisia, mitkä on just nyt muotia, mutta jos sun oma maku tai tyyli on erilainen kuin se, mikä on muotia, niin sit kirppareet löytää just ihan sika hyvin sellaisia, mitkä ei välttämättä ole ihan niin kun just muodissa, niin kuin vaikka sisustamisessakin. Niin sieltä löytyy vaikka kuin hyvin. Jatkan videota samaan, koska ei ollut viimeksi niin pitkä video, nyt me ollaan pelas petankia työporukan kanssa. Anna, meinataanko me voittaa tää? Tietysti. Aku, mikä on sun mielipide tästä petankin pelaamisesta? Ympyrä sisäpuolelta. Mahdollisimman lähellä. Sä oot aika hyvä tässä. Mä en kyllä oo. Tulee sen verran voimalle, että se kimpoo sun päästä johonkin. Ai voi! Siinä on joku tommonen... Ei kuplaa varmaan. Miten? Mä pääsin vähän aikaisempaa töistä, kun me oltiin tuolla pelaamassa, niin sitten me jäi siitä suoraan tän kirjuriin. Ja me kuvaillaan Jutan kanssa. Ja mä oon nyt ollut täällä mallipuutarhassa vaan istuskelee syksynä varmaan pian joku tunnin. Ja tää on oikeesti niin rauhallinen ja ihana paikka. Mä oon vaan istunut tässä ja selaillut nettiin ja kattelu ympärilleni. Ainoa ärsyttävä asia on se, että mä valitsin just tämmösen puska, missä käy ihan sikan jotain mehiläisiä tai kimalaisia tai jotain. Mut nyt Jutta laittoi viesti, että se lähti tulemaan. Eli mäkin lähden tästä varmaan polkeen enemmän siinä kuvauspaikkaa kohti. Mä en ole vieläkään päässyt tästä finnistä eroon. Ärsyttävää, koska mulla on muuten nyt aika hyvässä kunnossa iho. Jutta saapui kuvauksiin ja Jutta on löytänyt Anniksen puustamosta, se on ihan sikahieno asun. Ja tää on oikeesti kunnon talenttia, koska siellä ei kauheasti ole hienoja. Tai ne on tosi semmosia
kunnon teatteripuvustusta. Mut sä aina löydät sieltä kaikkea hienoa. Kirppis, haukan vaistot. Kyllä, kyllä. Ja nyt kuvaamme näiden, mä en muista, onko se niinku alppiruusuja, mut kuitenkin tällaista puskiekaa. Tunnistakaa tämä kasvi minulle, koska nyt Jutta sanoi, että tämä ei välttämättä ole alppiruusu. Joten kertokaa, mikä tämä on. Okei, mä ehkä selvittäisin se itse nopeammin, mutta kertokaa silti. Mulla on nyt Jutan kanssa tässä hetki seurattu sorsien elämää. Tämä on oikeastaan aika jännittävää, koska yksi semmonen lintu sukeltelee tuolla. Ja sit se nousee pintaan. Tuolta se taas tuli. Outo tyyppi. Jutta varasti mun pyörä, mutta musta tuntuu, että se johtuu siitä, koska se sopii Jutan väreihin. Ja taas seuraavaa kuvauspaikkaa kohti. Me tultiin nyt äitikaa moikkaa lampaita. Sinä olet Ahmatti. No niin, ihonii.